Moikka taas teille katsojille. Tämä on minigolf-video ja nyt me mennään ostamaan urheilujuomat ekana kaupasta ennen kuin me lähdetään minigolfaan. Ja joo, mä ottelen mun iskää. Mä menen siis mun isin kanssa minigolfaamaan. Niin joo. Sinne menen. Gullimaan. Ja please, mä teen niitä postauksia välillä. Ja voitteko te please katsoa ne postaukset? Koska siellä on yksi postaus, eli 40 tilaajassa tulee herkkujen maisteluvideo. Ja niin, siinä on yksi juoma ja pari pussia herkkua. 2 karkkipussia. Ja joo, niitä mä maistelen sitten. Ja joo. Nyt mä olen minigolfaamassa. Tässä oli mun eka rata. Tai tää on 6. rata, mutta tän videon eka rata. Siinä piti hypätä tuolle rotkoon yli, mutta sitä rotkoa ei nyt näkynyt. Mulla ei Ronaldon paita mukana. Ei mennyt vieläkään. Miten ei mene? Tää on vaikeeta puhua tässä samalla kun golfaa. Oho. Tää on niin OP-isku. Koska... Hole in one! Hole in one! Siinä oli hole in one. Ihan sairasta. Hole in one. Miten mä sain hole in one? Joo. Nyt ollaan tällä radalla. Ja joo. Nyt lyön tästä. Tämä. Ei mennyt. Nyt meni. Yes. Sitten tossa oli vähän tällaista vaikeampaa rataa. Sitten vedetään se sinne. Ja please, voittaisiko me saada se 40 tilaajaa nyt tän ja huomisen aikana? Mä aion hankkia mulle puhelimeen sellaisen 3-jalkaisen jalan. Ja mulla tulee laivalta video. Niin oottakaa sitä. No niin. Sitten saatu. Sitten lyödään sinne. Tang! Bing bong, bing bong! Sitten tässä oli yksi kuva. Mä oon ottanut uuden emojin käyttöön. Ja joo, nyt mä otin tällä vikalla ja vaikeimmalla radalla. Ja siitä